No niin, tervetuloa mukaan. Hei, ootko sä koskaan pysähtynyt miettimään, mikä oikeastaan tekee futiksesta jotain enemmän kuin vaan pallon potkimista? Tänään kurkistetaan hän sinne kulissien taakse ja selvitetään, mistä urheilussa ja vapaa-ajassa on todella kyse. Eli lähdetään liikkeelle tästä ihan peruskysymyksestä. Mikä on se todellinen ero, kun potkitaan palloa kavereiden kanssa jossain puistossa verrattuna vaikka jalkapallon MM-finaaliin? Ja kyse ei ole nyt siis vaan pelaajien määrästä tai siitä, kuinka iso stadion on. Vastaus on itse asiassa yllättävän syvällä ja se kertoo meistä ihmisinä ja yhteiskunnana aika paljon. Tässä on meidän tämän päivän agenda, eli aloitetaan ihan perusteista vapaa-ajasta ja siitä edetään askel kerrallaan leikin kautta urheiluun, tsekataan sääntöjen merkitys, mietitään pelaajan motiiveja ja lopuksi katsotaan, miksi tällä kaikella on ylipäätään mitään väliä. No niin, ensimmäinen stoppi. Vapaa-ajan yllällisyys. Ihan kaiken taustalla on nimittäin yksi tosi perustavanlaatuinen juttu, joka mahdollistaa kaiken muun, mistä tänään puhutaan. Ja se juttu on tietysti vapaa-aika. Just se arvokas aika, joka jää yli töistä ja kaikista muista velvollisuuksista. Se aika, joka on ihan täysin meidän omaa. Ja tämä on se ratkaiseva pointti. Ilman vapaa-aikaa ei olisi leikkiä, ei olisi urheilua, ei ainakaan sellaisena kuin me se tunnetaan. Se on vähän niin kuin se tyhjä kangas, jolle kaikki vapaaehtoinen tekeminen ja liikkuminen voidaan maalata. Okei, mennään eteenpäin ja katsotaan, miten tämä vapaa-aika alkaa sitten saada jonkinlaista muotoa. Miten me päästään siitä ihan vapaamuotoisesta puuhastelusta järjestäytyneeseen urheiluun asti. No, tämä matka on oikeastaan aika selkeä kolmivaiheinen prosessi. Kaikki alkaa spontaanista leikistä, se kehittyy siitä sitten tietoiseksi fyysiseksi aktiviteetiksi ja lopulta se huipentuu järjestäytyneeseen urheiluun. Käydäänpä nämä vaiheet läpi. Ihan kaiken pohjalla on siis leikki. Se on jotain puhdasta, vapaata ja lähtökohtaisesti sisäsyntyistä. Ajattele vaikka lasten hippaleikkejä tai hiekkakakkujen rakentelua. Siinähän se tointti on se tekeminen itsessään, ei se, että siitä saisi jonkun palkinnon. Ja sitten toisessa päässä meillä on urheilu. Huomaatko heti sen eron? Tässä kuvaan tulee mukaan rakenne, kilpailu ja ennen kaikkea säännöt. Leikin vapaudesta siirrytäänkin yhtäkkiä urheilun kuriin ja järjestykseen. Ja tämä viekin meidät suoraan seuraavaan aiheeseen, sääntöjen maailmaan. Koska just tässä piilee se kaikkiin selkein ero sen rennon puistopelin ja virallisen urheilun välillä. Katsotaanpa tätä vertailua. Leikki on spontaania, urheilu taas järjestäytynyttä. Leikissä säännöt on joustavia ja niitä voi muuttaa lennosta, kun taas urheilussa ne on tiukkoja ja virallisia. Ja ehkä se kaikkein isoin ero on motiivissa. Leikissä haetaan hauskuutta, mutta urheilussa tavoitellaan jotain, yleensä voittoa. Ja tässä on se avainajatus, mikä kannattaa painaa mieleen. Nimenomaan säännöt ja se kaikki organisaatio siellä taustalla, siis liitot, seurat ja sarjajärjestelmät, ne on ne palikat, jotka muuttaa sen takapihan hönssäilyn isojen stadionien spektaakkeliksi. Okei, mennäänpä vielä vähän syvemmälle. Lisätään tähän soppaan vielä yksi kerros, ja se on osallistujan oma näkökulma. Onko kyse harrastuksesta vai onko se työtä? Tämä on se klassinen kysymys, joka erottaa amatöörin ammattilaisesta. Vaikka se itse suoritus siellä kentällä tai radalla näyttäisi ihan samalta, niin se ajatusmaailma siellä taustalla voi olla ihan erilainen. Ja tämä taulukko näyttää sen aika hyvin. Amatööri pelaa, koska se on kivaa ja palkitsevaa ihan itsessään. Se on vapaa-aikaa. Mutta ammattilaiselle se pelaaminen on duunia, josta maksetaan palkkaa ja jolla eletään. Eli sama peli, mutta kaksi ihan eri maailmaa. No niin, ja nyt viimeisessä osiossa otetaan vähän etäisyyttä ja katsotaan sitä isoa kuvaa. Miksi tällä taikella on oikeasti väliä myös niiden pelikenttien ja kuntosalien ulkopuolella? No, koska kyse ei ole pelkästään yksittäisestä lajeista tai peleistä. Kaikki nämä palaset, ihan sieltä puistoleikeistä sinne absoluuttiselle huippulle asti, muodostaa yhdessä sen, mitä voidaan kutsua yhteiskunnan liikuntakulttuuriksi, ja se on tosi iso osa meidän identiteettiä ja hyvinvointia. Ja vahvalla liikuntakulttuurilla on ihan valtavia hyötyjä. Se parantaa tietenkin kansanterveyttä, se rakentaa yhteisöjä, se auttaa ihmisiä sopeutumaan ja voi olla jopa ihan älyttömän tärkeä osa kansallista identiteettiä. Esimerkiksi Suomessa mietin vaikka meidän suhdetta jääkiekkoon. Siinä se näkyy. Ja tämä tavallaan ympyrä sulkeutuu ja palataan sinne alkuun. Se ihan tavallinen pieni liikuntahetki sun arjessa, oli se sitten joogatunti, lenkki metsässä tai pallopeli kavereiden kanssa, se ei olekaan mikään irrallinen juttu. Se on osa paljon suurempaa sosiaalista kudelmaa, joka pitää meidät sekä terveinä että yhteydessä toisiimme.
Ja mä jätän sut pohtiin tätä. Maailmassa, joka digitalisoituu ihan koko ajan, niin mikä on